hylje eksynyt avannosta, niin mä kairasin sille isomman reijän ja nyt mun pitää ajaa sinne avantoon. Jätään avantoon se takaisin. Noniin, meepä vaan. Mene vaan sinne avannolle. Siellä on nyt isompi reikä, niin pääset siitä. Sinne meni. Siihen oli hylje eksynyt jäälle ja ollut varmaan tässä jonkun aikaa. Tässä on se avanto oli mennyt jäähän ja kairasi sille isomman reijän, niin nyt se pääsi takaisin jään alle. Tällaiset maisemat täällä aina kokee.